Ja näin hienosti Juha Huopanainen Big Pantherilla vetää full ballin, eli täyden vedon. Se toi. Onneksi olkoon, erinomaisen hieno veto. Joo. On nyt tulla, niin eka pulli tuli nyt. Just tuli vaikka kauan jälkeen, niin tuntuu tosi hyvät ensi kappeleihin. Niin aika paljon on kaikkia ongelmia ollut tällä kaudella, mutta nyt tuntuu, että ne on voitettu. Kyllä, siellä Pekko hyppäsi selästä pois, niin että nyt kun lukee, niin kun vielä olisi varaa vähän pikkusen ollut, mutta seinä tulee vastaan. Niin kesäaikana muutama reissu Joensuusta ja toisella laidassa Suomea ja kone ei lähtenyt käyntiin ja kaikkien mahdollista sattuu tähän kesään, niin tämä varmasti lämmittää nyt näin hienon kilpaa. Joo, kiitos pumppumekaanikolle erittäin hyvästä työstä ja kaikki kiitos tiimille, mitä tekivät tämän eteen, niin nyt saatiin kulkemaan. Ei muuta kuin onneksi olkoon. Joo, kiitos. Näin annetaan Juha Huopanaisen kunnon aplodit, erinomainen. Tähän on hyvä päättää Juhan osalta tämän kanssa Big Pantheran. Vaikeuksia on ollut koko kauden ajan, mutta mieheltä ei hymy ole hyytynyt missään vaiheessa. On tultu välillä toisella lailla Suomea, matkustettu 7 tuntia Joensuusta ja sen jälkeen sitten ei ole kunnolla saatu käyntiin konetta ja näin ei muuta kuin lavetille takaisin ja takas sama matka sitten autolla, mutta miehellä ei hymy eikä usko ole hytyt missään vaiheessa ja näin se palkitaan sitten tämän päivän kilpailussa.